Moikka! Kipinä täällä. Nyt on joulukuisen astrologisen katsauksen aika. Ja kun teen nyt tätä tulkintaa, niin on 2. päivä joulukuuta. Toivon sinne jokaiselle siellä ihanaa, rauhallista joulun odotusta ja aikaa. Ja muistuttelen tosiaan, että mitä tulkitsen tässä, niin on tällaisia yleisiä kollektiivisia energioita, jotka voi vaikuttaa siellä omassa elämässä, mutta toki sillä, että miten nuo planeetat tuolla taivaalla transitioi, eli osuu sinne sun syntymäkartan aspekteihin, niin sillä on enemmän vaikutusta. Ja jos kaipailet näin vuoden vaihteessa, kuten usein ihmiset tekee näitä jonkinlaisia intentioita tulevalle vuodelle, niin jos kaipailet tällaista katsausta, että miltä siellä näyttää astrologisesti energioiden osalta, niin ota muhun yhteyttä. Mulla on nyt tuo vuosikatsaus tarjouksessa 18. päivään asti joulukuuta. Jep. Pistän siitä lisätietoja tuohon viestikenttään, tai mikä tuo on tuo videon kuvauspalkki tuossa alla. Jep. Mutta lähdetään katteleen, ota tästä se mikä resonoi ja voit sitten jättää toisen osan muhimaan tai antaa mennä menojaan. 3.12. meillä on Venus, joka tekee neliötä Pluton kanssa. Ja tää on nyt siis tämmönen jännitteisempi kontakti. Ja itse asiassa tää joulukuu värittyy aika vahvasti näillä Venuksen transiitteilla. Ja tää Venus-neliö Pluto kuvastaisi tällaista emotionaalista prosessia, liittyy sinne sydämen alueelle, että usein sieltä voi sitten tällaisessa kontaktissa lähteä nousemaan niitä kipuja ja suruja ja ihan, että tulee tietoiseksi ja tulee työstämään näitä asioita. Ehkä siellä ulkoisessa todellisuudessa jokin muistuttaa tai herättelee sitä työtä. Mutta tosiaan niin kuin tämä sydän on nyt isossa roolissa joulukuun alkupuolella, ja niin sitä toivoisi, että sydän muutenkin on isossa roolissa elämässä, mutta myös näiden aspektien osalta, koska 4.12. Venus siirtyy Skorpionin intensiiviseen ja intohimoiseen merkkiin. Ja se voi sitten todella nostattaa niitä intohimon tuulia, mutta sen lisäksi se tosiaan tuo sitä fokusta sinne sydänchakraan, sydänkeskukseen. Eli sieltä voi lähteä nousemaan tietoisuuteen sellaisia blokkeja, mitkä sitä sydäntä pitää kiinni. Ja se voi tuoda myös sitä painotusta esille, että jos vaikka kiinnostuu sellaisista ihmisistä, jotka ei ihan tunnetasolla kuitenkaan ole auki, niin sitä voidaan nyt sitten tuoda enemmän tietoisuuteen. Ja myös tämmöistä liialliseen aistilliseen elämään virittymistä unohtaen sen sydämen, koska meidän on tosi tärkeää niin kuin muistaa tämä kokonaisuus ihmisenä, että me ei ohitettaisi mitään näitä tasoja, mitä meissä on, ja laskeuduttaisiin sinne sydämeen, maltettaisiin kuunnella sitä sydämen ohjausta. Ja myös tätä meidän kehoa, koska tämä meidän keho on tosi viisas. Ja meidän hermosto viestii meille myös, että onko meillä hyvä olla toisen ihmisen kanssa, niin kuunnellaan tätä meidän viisasta instrumenttia ja meidän kaveria sydäntä. 5.12. sitten taas Venus kolmioi Saturnusta, ja
Tää voi ehkä nostaa jonkun tämmöisen sitoutumisen eleen siellä jollakulla teistä pintaan noin aikoina. Ehkä haluaa konkretisoida jotain ihmissuhdetta selkeämmäksi. Ehkä joku kosii, saa kosinnan. On monia mahdollisuuksia, mutta selkeästi täältä niinku tulee tämmönen rakenteen tuntu tuonne rakkauselämään. 6.12. eli Suomen itsenäisyyspäivänä Neptunus siirtyy tuolla taivaalla suoraan liikkeeseen Kalojen merkissä. Ja sehän sitten meinaa sitä, että Neptunuksen energiat pääsee ilmenemään meidän elämässä suoremmin. Ja varsinkin jos Neptunus on sulla isossa roolissa siellä sun omalla kartalla, ja se tarkoittaa, että jos sä oot kalat tai nousukalat esimerkiksi, niin sieltä pääsee ammentamaan selkeämmin myötätuntoa, mielikuvitus juoksee, ja sitten toki se voi ehkä lisätä sitä eskapismin, todellisuuspakoilun vaaraa. Mutta kuitenkin siis sieltä tulee tämmöiset oikein inspiroituneet energiat. Ja toki tämä Neptunus liitetään myös mystisyyteen, henkisyyteen. Eli nämä tämmöiset ilmiöt ja teemat voi vahvistua. Ja nyt tälleen Suomen itsenäisyyspäivää ajatellen, niin voi olla hyvä ehkä ottaa sellainen joku hiljainen hetki, meditaatio, että mihin toivoo tämän meidän Suomen maan ja Suomen kansalaisten, Suomen valtion menevän kohti. Eli on tosi hyvä sauma visioida ja asettaa intentiota kaikkein korkeammaksi parhaaksi totta kai. 7.12. Merkurius kolmioi Jupiteria, eli tämä on hyvin tämmöinen mahdollisuuksia avaava, ideoita laajentava kontakti. Sulle saatetaan ehkä esittää joku mielenkiintoinen tarjous, jota kannattaa harkita. Ja 9.12. Venus on oppositiossa Jupiterin kanssa. Se voi nostaa just, ehkä tähän vuoden aikaankin liitettävää halua käpertyä tonne vällyjen väliin ja rentoutua ja nautiskella ja laiskotella. Ja joo, suotakoon se itse kullekin ja toivon, että jokainen meistä sallii itselleen laskeutua tähän joulun aikaan rauhassa ja että me sallitaan itsellemme myös se lepo. Sitten taas 12.12. meillä on uusi kuu Jousimiehen merkissä. Ja vuosihan vaihtuu ihan just. Ja koska uusi kuu liittyy vanhasta irti päästämiseen ja uusien asioiden, uusien ideoiden, uusien siementen kylvämiseen omassa elämässä. Ja jouskari liittyy tämmöisiin myös kauaskatsoisiin asioihin, visioihin. Ehkä on hyvä aika nyt asettaa niitä intentioita, miettiä vähän, että mitä haluaa tulevalta vuodelta. Ja jouskarin merkissä nimenomaan tulee kysymykseen matkustelu. Se voi olla tätä ulkoista matkustelua, mutta myös sisäistä matkaa. Sen lisäksi opiskelu, myös tämmöiset korkeammat henkiset opinnot, filosofia, teologia, uskonto, nämä liittyy Jousimiehen merkkiin. Elikkä on hyvä tutkiskella sitä rehellisesti. Jouskari liittyy myös rehellisyyteen, suoruuteen, totuuden puhumiseen. Että mitä sä haluat sun elämältä? Mitä sä kaipaat, mitä sä toivot tulevalta vuodelta? Uuden kuun aika voi avata sitä, koska silloin meidän intuitio on enemmän hereillä.
13.12. Nonni, nyt se Merkurius lähtee pakittamaan, eli peruuttamaan siellä taivaalla. Ja siis toki se katveaika muutama päivä ennen tuota päivää, niin silloin kokee jo näitä vaikutuksia. Eli Merkuriuksen peruuttaminen liittyy siihen, että saattaa tulla viivästyksiä, saattaa tulla väärinkäsityksiä kommunikaatiossa, matkustamisessa. Ja tuona aikakautena, eli se kestää sen muutaman viikon, kun Merkurius tuolla taivaalla pakittaa, niin on tosi hyvä, tosi tärkeää olla tarkkana, että mitä sopimuksia esimerkiksi allekirjoittaa, lukea ne tekstit tosi tarkkaan. Ja suositellaankin, että Merkuriuksen peruuttamisen aikaan niin keskittyisi enemmän ehkä kertaamaan vanhoja juttuja, käymään läpi, reflektoimaan, saattamaan asioita päätökseen. Ja siis, että on hyvä vaan pitää mielessä, että saattaa tosiaan niitä väärinkäsityksiä tapahtua herkemmin, kun kommunikoi ihmisten kanssa, ja sieltä saattaa sitten se pinna kiristyä. Ja 16.12. Aurinko neliöi Neptunusta, ja tämä tämmöinen jännitteisempi kontakti Auringon ja Neptunuksen välillä voi sitten nostaa ehkä semmoista illuusion energiaa, itsepetoksen energiaa. Jotkut saattaa käsitellä isäsuhdetta. Ja sitten toki just tämä aiemmin mainitsemani eskapismi, niin se voi myös nostaa päätään. 21.12. Aurinko siirtyy Kauriiseen. Ja Kauriin aikana on otollista ammentaa konkretian tajusta, käytännön läheisyydestä, asettaa niitä tavoitteita ja edetä niitä tavoitteita kohti. Saturnus hallitsee Kaurista, ja sieltä tulee just se semmoinen pitkäjänteisyys, organisointikyky, konservatismi, perinteiden vaaliminen ja kunnioitus. Ja aurinkokaurit, eli jos oot syntynyt Kauriin merkissä, niin he ovat saavuttaneet, tai sinä, joka olet syntynyt Kauriin merkissä, niin te olette saavuttaneet entisissä elämissänne todella paljon fyysisellä tasolla. Ja Kauriin tehtävä on nousta tämän materian ikeestä. Elikkä, mitäköhän verbiä tässä käyttäisi? Kohota vuorikauriiksi, kiivetä hengen vuorelle. Eli ei jäädä pelkästään tähän tämmöiseen materiaaliseen, taloudelliseen menestymiseen. Ja tosiaan, kun kauriit ovat voineet auttaa aiemmissa elämissään sitten ihmisiä myös tälleen materiaalisella tasolla, niin nyt tässä elämässä, jos oot syntynyt Kauriin merkissä, niin on tarkoitus pystyä tarjoamaan tukea myös henkisellä tasolla. Ja Kauriilla, niin kuin Skorpparilla, on siis ihan valtava se kasvun potentiaali henkisesti. Ja sitten toki kun tuo Merkurius tuossa peruuttaa samaan aikaan, niin sitten ehkä ne omat suunnitelmat ja tavoitteet liittyy johonkin tämmöiseen jo aikaisemmin aloitettuun näiden asioiden eteenpäin viemiseen, ehkä loppuun saattamiseen. Venus on samaan aikaan oppositiossa myös Uranuksen kanssa, ja sehän nostaa sitten just tämän vapauden kaipuun, erityisesti mitä tulee ihmissuhteissa. Ehkä siellä jollakulla teistä tuntuu tämmöinen tarve vapautua tämmöisistä jumittavista tilanteista, yhteyksistä.
Eli Uranuksen kautta tulee tämä muutoshalu, muutospaine. Ja jollakulla saattaa olla pohdintaa just vapauden ja sitoutumisen välillä. Et tärkeää löytää sellainen kohta itsessään, mitä voisit tuoda siihen ihmissuhteeseen, että ei hylkää ja menetä itseään ja omaa erillisyyttään, kun tulee yhteyteen, kun syventää yhteyttä ihmissuhteessa. Ja uskoakseni me kaikki opiskellaan tätä jossain määrin täällä. 2.2.12. Tuo taitaa olla itse asiassa talvipäivän seisaus. Elikkä vuoden pimein päivä. Sanoisin, että se on otollinen aika just tällaiselle itsereflektiolle ja menneen vuoden läpikäymiselle. Ja silloin on myös aurinko-oppositiossa, yhtymässä Merkuriuksen kanssa. Eli tämä auringon valovoima ja tietoisuus voi kirkastaa just sitä ajattelua, mutta sitten samaan aikaan se voi kaventaa sitä näkökenttää, tuo yhtymä jossain määrin. Eli mielen avaaminen tai avoimena pysyminen niin on tärkeää muistaa. Ja sitten jouluaattona 24.12. aurinko on sekstiilissä Saturnuksen kanssa ja mä sanoisin, että tämä energia tukee hyvin tämmöisissä jouluun liittyvissä puuhissa, jouluun laskeutumisessa. Ehkä siellä on jouluruokien valmistelua, joulusaunan lämmittämistä. Ja sitten joulupäivänä 25.12. Venus kolmioi Neptunusta. Ja tämähän on ihmissuhteiden ja rakkauden kannalta tosi ihana aikaa ja ilahduttaa nähdä tämä kontakti tuolla, koska kuitenkin jouluun liitetään tämä yhdessäolon ja rakkauden ja rauhan teema. Niin ihanaa, että tuo energialaatu tulee tukemaan näitä. 26.12. Tapanin päivänä meillä on täysikuu Ravussa. Ja sieltähän nousee toki Ravun teemoihin liittyen kodin asiat, perhe, ehkä naispuoliset suhteet, äitisuhde tarkasteluun, turvan tunne, turvan kokemus, mistä löytää turva tässä omassa elämässä. Ja kun meillä on aurinko kaurissa ja täysikuu sit siellä Ravussa, niin haetaan sitä tasapainoa tämän käytännöllisen ja tunnepuolen elämän yhteensovittamiseen. Eli kumpiakin tarvitaan ja sitä tasapainoa nyt haetaan. Ja tosiaan toi täysikuu aina sitten tulee valaisemaan niitä mahdollisia jännitteitä sieltä tiedostamattomasta. Että me tullaan tietoiseksi, että me voidaan sitten tehdä asioille jotain, jos niille on tarve tehdä jotain. 27.12. on ihanan leppoisa, positiivinen, iloinen tuulahdus, kun aurinko kolmioi Jupiteria. Elikkä joulupukkiplaneettaa, sieltä tulee tämmönen ihana elämän iloinen tuulahdus. Ja samaan aikaan Merkurius on yhtymässä Marsin kanssa, eli ajatusenergia, mentaalienergia saa paljon boostia ja voimaa. Ja onkin tosi tärkeää sitten olla hereillä, että miten sitä omaa sanaa käyttää, koska sanoilla voi saada hyvää ja sitten myös vahinkoa aikaiseksi. Juu.
29.12. Venus siirtyy Jousimiehen merkkiin. Se on aika ihanteellinen tai ideaalirikas sijainti ja myös nostaa tämmöistä seikkailun halua siellä rakkauselämässä pintaa. Ja kun puhuin tuosta vapautumisen tarpeesta liittyen aikaisemmin tuohon Venuksen ja Uranuksen oppositioon, niin sitä samaa tematiikkaa tutkitaan, kun Venus on Jouskarin merkissä. Joskus tämmöiset kaukosuhteet, etäsuhteet voi tulla kysymykseen tuona aikana. 30.12. Jupiter suoristuu Härän merkissä ja sehän tarkoittaa sitä sitten tällä taloudellisella, materiaalisella sektorilla, että avautuu enemmän mahdollisuuksia talouden kohentamiseen, rahan tekemiseen. Ehkä sulle tarjotaan tilaisuutta sijoittaa johonkin kannattavaan projektiin, ehkä yritystoiminta lähtee luistamaan, ehkä sä saat jotain työtarjouksia tai muuta tällaista sitä omaa konkreettista arkea tukevaa hyötyä. Eli siis talouden kannalta hyvä juttu, että nuo Jupiterin positiiviset energiat tukee siellä. Ja toki tämä Härän merkkihän liittyy myös rakkauteen yleisesti. Mutta koska Jupiter on vähän tällainen laiska planeetta, niin se kysyy myös meiltä itseltämme sitä vaivan näköä ja että me tehdään niitä asioita eikä jäädä odottamaan, että meitä tullaan hakemaan kotoa. Mutta oikein hyvä tämmönen vuoden lopetusmaininki ja seuraavan vuoden aloitus. Ja mistä päästäänkin sitten siihen, että oispa ihana kuulla, että miten tämä tulkinta resonoi siellä. Ja sitten haluan myös toivottaa sulle tosi ihanaa jouluun laskeutumista, joulun aikaa, uutta vuotta. Ajatella, että vuosi 2024 alkaa ihan just. Mä oon aikeissa tehdä Suomelle vuositulkinnan. Ja pistä ihmeessä peukkua tälle videolle, kommenttia, jos sellainen kiinnostaa. Ja muutenkin, jos sait tästä videosta jotain, niin ilmaise sitä ihmeessä. Jeps. Ja mä otan edelleen etänä ja Tampereella vastaan astrologisia tulkinta-asiakkaita, eli jos kaipailet syntymäkartan tulkintaa tai vuosikatsausta, niin pistähän mulle sähköpostia kipinät@hoitavakipinä.fi. Mä kiitän sua ja teitä kaikkia tästä kuluneesta vuodesta. Ihana, kun oot siellä. Kiitos, kun oot tehnyt tätä matkaa mun kanssa. Ja paljon rakkautta, rauhaa, onnea toivon sinne itse kullekin. Ja meiltä tulee Ihmisyyden alkemia podcastin viimeinen jakso. Nyt tässä joulukuun puolella ollaan tehty Miran kanssa tätä ihmisyyttä avaavaa podcastia viime keväästä saakka. Jos et ole vielä käynyt kuuntelemassa meidän podcastia, se löytyy Spotifysta ja YouTubesta. Voisin pistää vaikka linkkiä tuohon kuvauspalkkiin. Mutta käy ihmeessä kuunteleen, jos ihmisyys ja sen eri ilmiöt kiinnostavat. Ja palataan taas, kuulkaa, asiaan. Moikka moi!